Terve lajitovereille. Koitus ottaa vähän tämänhetkisiä mun syömisiä. Käydään tänään ottaa myös treeni tuossa keskustan kuntosalilla Jyväskylässä työntäville. Mutta tämmönen My Day-video jälleen, missä on vähän syömistä ja treeniä enemmän tänään. Päivän ensimmäinen ruoka olisi niinku aamupala. Siinä on 100 grammaa pikakaurahiutaa laita sitten 20 grammaa pellaväsiemen rouhetta laita ihan vatsan toiminnan hyväksi siihen lisänä. Sitten lisäillään protskujauhe sinne ja maapähkinävoito. Maapähkinävoito laitan siihen parikymmentä grammaa. Tää on helpompi tälleen punnita, että laitatte tähän vaalle tän ja tarraatte ton vaan. Ja sit se on paljon kätevämpi mitata se määrä siitä, kun että laitatte lautaseen purkista suoraan sitä. Se on aina sitten mitä jää lusikkaankin. Tälleen se saa tarkasti. Kreatiinimonohydraattia ottaa aamulla. Aamulla otan 5 grammaa. Kreatiinin laita ihan sen takia aamusta tuohon, että mä muistan laittaa se aina. Mä välillä unohdan sen, jos mä se otan ennen reeniä tai jotenkin, niin mä heitän sen puuroon sikaan, kun ei se maistu mihinkään. Sitten ihan jodioitua merisuolaa. Mulla on tämmönen gramman mitta. Mä laitan aina gramman lisättyä suolaa per ateria. 5 kertaa päivässä syö reenipäivisin, niin se on 5 grammaa lisättyä. Sitten tavallaan ravinnosta ilman lisättyä suolaa tulee tällä hetkellä semmoinen 3 grammaa. Kanelia puuroa. Sitten vadelmia 50 grammaa. Heraprotskua 40 grammaa sinne. Jotenkin tuo heraprotsku, jos se laittaa tonne ennen kiehuvaa vettä, niin siitä ei tuu. Tässä se menee semmoiseksi paakkuseksi ainakin tuo PPS-protsku. Niin tässä on hyvä kikkasi, jos ette halua, että se paakkuuntuu, niin laittakaa kaikki muut höysteet siihen ja vesi sekaan. Mä laitan siis veen keittimellä ihan te veen. En keitä puuroa erikseen. Sitten mä teen tälleen, mä laitan tuohon päälle sen puuro. Siitä tulee paljon jotenkin pehmosempi siitä puurosta silleen. Se ei mene semmoiseksi ihme jauhoiseksi paasuksi. 40 grammaa herää protskua. Sitten sekoitellaan. Siitä tulee tämmöstä, että se ei mene semmoiseksi niinku, että sinne jää niitä jauhokönttejä, mitkä pössähtelee suuhun sitten. Mut siinä nyt olisi aamupalat. Lisäravinne politiikkaa. Kreatiini monohydraatti, treenilataari, heraprotsku isolaatti, laadukas sinkki lisää on tuossa, magnesiumi, ihan perus tommonen monivitamiini, D-vitamiini. Mut tällä hetkellä kun koitan syödä silleen tosi siististi rajatusti, lasken kaurajuomat mukaan, lasken ketsupit mukaan, mä lasken kaikki silloin kun mä lasken. Mun mielestä silloin kun tehdään kunnolla, niin tehdään kunnolla kaikki, niin se toimii. Tiedetään muuttuja, tiedetään kun säädetään jotain, että mikä toimii ja mikä ei toimi. Mutta se periaate olisi se, että syömisessä tarkka koppi ja sitten aktiivisuutta seurataan askelmääriä seuraavalla. Treenijakoon työntävät, vetävät, lepojalat, lepoo. Mulla on tällä hetkellä ainoastaan 3 erilaista reeniä, mitä mä teen, koska mä tykkään reenata simppelisti. Mulla on raskaita perusliikkeitä. Mä oon pitkästä aikaa ton niskanmenon jälkeen saanut mukaan ihan normimaastavetoa ja stopeilla tehtävää suorijaloa maastavetoa lattiasta. Nyt on takakyykkyä ottanut mukaan myös siihen tosi syvältä kantakorokkeella. Tuntuu hyvältä. Pitemmillä sarjoilla totuttanut, mutta kuormat alkaa nousee, kunhan saadaan se hermosto totuutettua siihen. On pystynyt punneruksia tekemään, käsipainopunneruksia myös tuon niskavamman jälkeen. Vähän pitempiä sarjaa, mutta niitä voidaan tänään näyttää videolle. Ja sitten mitä mies, niin vaimon perässä. Anu syö puuroa kanssa täällä. Anulla poikkea ruokavalio sen verran, että sillä on tämmönen kulmikas astia. Missä Aada? Missä Aada? Tulee! Ihan väsynyt tulee. Aadalla oli niin kovaa kisaa viikonloppuna, että sillä painaa vähän vielä voittojuhlat taustalla. Juhlitko? Taisit ottaa vähän märkää. Aada oli repimässä märkää. Olitko repimässä märkää? Tulee! Aada sujahtaa ketjun tälle. Kuonopanta, niin se ei veä niin kovaa. Tää on aika kovaa vetämään. Tämähän ei ole niin vaarallisen koirana olemisen takia, vaan tää on, tää on vähän kivempi mennä lenkillä, niin tää ei veä hajuja kohti niin kovasti. Rupee pihaakin sulaa kivasti. Pihaakin paljastui tuplasti isommaksi, kun tää rupee sulaamaan. Aida, katsoppas mikä tuolla. Et syö sitä. Et syö.
Se on karvamato. Maunomato. Haluaisit sä syö sen? Mä päästän lähelle, niin Aada ahmaseen sen. Jätetään maunomato rauhaan. Aadahan on hyvä. Anu pelkää hämähäkkää hirveesti, niin Aada käy syömässä ne aina, jos se näkee sisälläkin. Puhutaan vaan Aadan paikalle, niin se on pelastaja. Se suojelee Anua hämähäkeen. Oot sä Aada semmonen kodisuojelija? Joutseniakin ilmestynyt tohon järvelle. Hirveen rääkyminen kuuluu. Ei taida tällä kameralla näkyy. Tuuppa sinä nyt syltä. Aada jää syömään lunta aina. Jos et ole käynyt ikinä tsekkaa tätä mun verkkosivua, valmispaketit olisi nytten kybään kappale. Eli täällä olisi ihan perus 1, 2, 3, 4, 5 jakosta. Sitten on tämmöisiä hybridi, missä on vähän voimaa. Sitten on ruokavalioita. Sitten on vähän priorisaatiopakettia. Kuun vaihteessa sitten nää häviää täältä ja tulee uusia tilalle. Päiväkahvit tähän väliin. Tää pitäis käsitellä kokonaan. Tähän ei ole vielä sitä pinnotetta vetty. Tuohon vähän suunniteltiin silleen, että tehtäis kesästä semmonen polku kivetyksestä. Sitten soraa ajettais tohon. Tai tuotas ja kivetykset ympärille. Sitten tehtäis semmonen notskipaikka siihen keskelle. Vähän kuin semmonen vanha ajan murrikkapannu. Niitä saa, että siinä on se. Saisi nuotion tehtyä siihen ja semmonen kiva notskipaikka, missä voisi istua ympärillä. Jos on hyviä vinkkejä tai ideoita tommoseen, jos olette tehnyt omaan kotiin, niin saa kertoa, laittaa viesti. Aidakin haluaisi terässille. Mennäänkö päiväkahville sinne? Mä teen nyt toisen päivän ruuan. Se mikä tällä hetkellä mun dieettiruokavaliossa on vähän erikoista on se, että mä suosin aika paljon kaurahiutaleita, koska kalorit on suht alhaalla. Kaurahiutale on tosi hyvä mun vatsalle. Se auttaa vatsan toiminnassa ja silleen se ruoansulatus toimii tosi hyvin. Esimerkiksi vaalea riisi on vähän semmoinen, että sit jos syö enemmän energiaa, halutaan kuidumääriä alas, niin mä suosin sitä enemmän ja riisihiutaleita. Tällä hetkellä mä syön kahdesti päivässä kaurahiutaleita, reenin jälkeen riisihiutaleita. Niin kun hiilarit tulee pääosin niin kun puurohiutaleista. Kaurahiutaleita lopussa Prismasta on ollut tosi paljon nyt. En tiedä, ihmiset hamstraa jotain. Ajatteleeko ne, että ruoka loppuu, niin saattaa nyt tietysti käydä, että vähän vähenee kaupoissa. Heraprotsku on ihan 10 grammaa. Mä laitan lähinnä maauksi, tulee puurosta parempaa. Sitten vettä sinne. Tämmönen on hyvä tämmönen vuokaspray. Näitä on oliiviöljy, mutta tää taitaa olla mitähän tää olisi? Tää on rypsiöljypohjasta ihan, mutta se. Tää on paljon helpompi kuin semmonen pumppusuihkepullo. Tää on spreinä, niin tää voi laittaa pannulle vähän, kun paistaa kananmunia, niin ei pala kiinni. Tiedän proteiinisyöntiä itekin vähän rajannut, niin saadaan energiaa vähän tehokkaammin rasvaa ja hiilaria, varsinkin kaloriineissa. 100 grammaa kaurahiutaleita, 10 heraprotskua mauksi, kaneelia, vähän suolaa, 3 kokonaista kananmunaa. Tää on aika simppeli, ei mikään liian iso ruoka. Tän syön tässä, teen töitä sitten muutaman tunnin ja sitten lähdetään salille. Sokerit on Felix ketsuppi. Pikkusen laitan mauksi munakkaiden päälle ja lihojen päälle. Kaffet. Maitotuotteita oikeastaan käytän. Mä ihan tätä kaurajuomaa tämmöstä oatlyä laitan. Mut mä oon nääkin silloin kun koitetaan sitä roppaa kiristellä, niin mä lasken nääkin mukaan. Mä oon laskenut silleen, että loppupurkki. Desi päivässä tulee kaurajuomaa. Tuoda mun kanssa. Mennään Aadan kanssa terassikahville. Tää on kyllä ehkä semmonen iso juttu, mistä on myötykäytty tää terassi tässä. Pääset haistelemaan ja tuhisee. Susta lähtee karvaa tässä. Kato nyt. Kyllä kivaa fiilis, kun rupee kelit lämpenee taas. Kesällä tuntuu, että ihan silleen niinku napsahtas ukko hereille taas. Jotenkin tää auringonvalo tuo niin paljon itelle. Täytyy ottaa kyllä se kalastus mukaan, mitä on puhunut monesti, että kalassa käy kesällä enemmän. Meillä on hyvät maastopyörät täällä Palokan suunnalla, on vissiin hyviä polkuja. Tuossa ainakin yksi asiakas puhuu, että on hyviä reittejä käy pyöräilemään, niin täytyy lähteä testailemaan. Vähän uutta harrastusta. Et sä voi syyä sieltä roskia, hölömö. Susta on tullut tommonen jääräpää. Tarkoittaako, kun tulee harmaata, niin ei kuunnella enää. Kyllä sun pitää kuunnella. Mä oon kingi täällä. Mitä sä nyt kaivat? Sä oot ihan puupää. Istupa siihen. Mitä Aada on ollut mieltä kesän tulosta? Sä oot saanut jo hyvää rusketuksekin pintaa. Oot saattanut arska. Mä sain aviokaverin kahville mun kanssa. Lajikaveri. Aviokaveri. On se ihme työ, kun kerkee juo kahvit päivän aikana. Se on 10 minuuttia. Kyllä ei silloin
kahvia juotu, kun nuori oli 10 minuuttia töissä. Itse asiassa, kun mä olin nuori ja mä olin jossain Raksalla töissä, niin hänen ukot muuta tehnytkään kuin joi kahvia. Mäkin olin ensimmäisessä kesätöissä, niin mä kein niitä varmaan 8 kahvipäivän aikana petoon. Niin oli. Mä muistan, mä olin jossain YIT:llä ja Areellakin työharjoittelussa silloin kouluaikaan, niin ne oli oikeasti aamullakin niin 3 varttia kahvilla. Sitten käytiin töitä tekemään ja 9 piti mennä kahvit keittää toinen 3 varttia. Et ei ihme, kun ei urakat edeen ukoilla. Mm. En tiedä. Minkälainen on nykyään työtahti, mutta rakennustyömaalla on hirveä tatsio. Tämä oli hänen ikään työpaikka. Kesäkin. Vesilaitoksella. Mä olin... Mitäs mä tein? Vesimittareita vaihteli. Meni herättelee lomalla porukkaa ja soittelee ovikelloa. Sitten tonttiventtiilejä veettiin uusille tonteille. Mitäs sä teit? Mä olin Hokkasen betonilla. Karstulassa? Niin, betonielementtejä. Eikös siitä on vieläkin semmoinen legenda, että sä olit niin hyvä työntekijä, että sitä kehotaan. Mä lähdin opiskelemaan kampaajaksi, niin se omistaja sanoo mulle, että pistää tuohon sivuun sitten niin kampaamo sulle pystyy, että olisin mä voinut jättää kalttöihin. Mennään heittää jumpat nyt. Mä teen tossa takana smitissä vinovenkki, Anu tekee käppäreillä tässä. Kyllä vaan. Hyvä. Kyllä vaan. Toinen setti vielä tuolla. Otetaan sitten pystypunnerusta käppäreille. Se tuo. Kosi tuo. Hyvä. Nyt tehdään semmoinen avaava liike rinnalle. Tossa koetan saada just nimenomaan kovaa supistuksia. Hyvin sitä rintalihasta venymään auki. Ei ihan pystysuora penkki, vaan vähän takaa kalteva. Anu tekee samaa, se ei ole ennen koittanut, eli sama paino, millä sä äskisen sarjan teet, otat. Koetat tehdä loppuun saakka silleen, että onko se kuorma semmonen, että 8-10 tulee failure. No niin, otat silleen ja sitten hetki lepoa ja sitten osaa toistua. Tuut ylös ja koetat kontrolloida se. Hyvä. Sitten niitä osaa toistua. Hyvä. Rauhassa vaan. Hyvä sun ilmeet. Taljavi paria vielä. Pari hyvää sarjaa. Koitellaan painottaa tuonne supistukseen ja avataan laajalle tuo viparia. Kun on pitoa siellä, niin väsytellään olkapäät. Jos jumpattu. Tältä päivää lähdetään kotiin ja kello on 5:15. Mun pitää vielä käydä asiakkaille soittelee, että se on kotona. Ja ajattelin, että vois auton pesasta. Ostin pesuaineita siihen. Jätänpäs auto tähän, niin pesaastaa se tänään. Meidän vahti on lepotilassa. Aada! Tuuppa tänne. Oliko meidän hälytin nukkumassa? Ihan unessa. Mennään sisälle. Riisihiutaleita 100 grammaa. Mennään 50 grammaa. Maut sinne. Gramma suolaa. Taroheinia 40 grammaa. Hämmennetään. Aada, jos syö 3 kertaa puuroa päivässä, syökö kun hullu puuroa? Kertokaa mulle. Pesas taas auto. Mä ostin tuommoista uutta vaahtopesuainetta. Niin. Hakemassa kaupasta tämmösen jonkun snow foamin. Niin aiemmin ostin ton pesuurin mukana tuommoista jotain kärsseri omaa. Niin 14,90 maksaa litran pönikkä. Niin tässä on 5 litraa 19,90 desi tätä ja 2 desiä lämmintä vettä.
Tää pitäisi periaatteessa tulla 15 litraa tota vaahtoa tästä, niin vähän on kustannustehokkaampaa. Testataan huvikseen, miten tää pelaa. Mulla on vielä joku tämmönen meidän ikivanha kurttuun painava puutarhaletku, katsotaan miten tää kestää tässä. Tuleeko aina katsomaan? Katsoppa siellä. Kohat puree poikki sitä. Aina tulee työjohtajaksi. Tämmösen kärsseri oma vaahottimen osti ihan jonkun perus pikkupesuri, millä saa auton pestyä. Hyvinhän se puhistuu. Paljon parempi tuo pesuvaahto on ainakin kuin tuo kärsseri oma. Tää lähtee toinen päivä viidettä käsittelyyn. Tonne laitetaan helmoihin sitä PPF-kalvohommaa. Umpiot pinnotetaan, aseihin laitetaan semmonen V-hylkimispinta ja sitten keraaminen pinnote autoon kokonaan. Eli tehdään aika hyvä käsittely, niin pysyy hyvässä maalissa. Tää on kuitenkin käytännössä uutta vastaavassa kunnossa, niin pidetään se sen näköisenä myös. Niin näyttää tyylikkäältä sitten myös seuraavalle omistajalle aikana. Broileri filepihviä 300 grammaa. Salaattia ja kurkkua reilusti. Tähän otan rasvan lähteeksi kalaöljy erikseen, mä näytän. Tätä kalaöljyä 10 grammaa erikseen. Kalaöljy otan tosiaan tälleen ihan 10 milliä otan tästä pöniköstä. Tää nyt ei varsinaisesti mikään makuelämys. Tää on kyllä itse asiassa sitruunan makuun, mutta mä otan ihan tälleen. Mä laittelin tonne IG:n puolelle tämmösen kysymysboksi, että mä vastailen teidän kysymyksiin. Jos haluatte kysyä mun ravinnosta ja treenistä yleisesti nyt tällä hetkellä, mikä on tavoite ja tämmöstä niin kuin yleistä. Niin lähdetään tässä etenemään. Mä nyt otin tästä jonkun verran näitä kysymyksiä, mitä tuli. Niin ensimmäinen kysymys oli tämmönen, että minkälainen on mun treenijako. Eli tällä hetkellähän se on se työntävät, vetävät lepojalat lepoa. Pääosin niissä pysyy samat perusliikkeet, eli työntävissä on punnerukset vinokulmasta ja ylöspäin, vetävissä on suorialoivetoa, maastavetoa, rintatuettua soutua, vähän apuliikkeitä vaihdellaan. Sitten jalkojen reenissä on tällä hetkellä takakyykky, pitkään tein safety bar kyykkyä pääliikkeenä, mutta nyt on takakyykky siinä. Sitten semmoinen, että kuinka paljon vähemmän syöt lepopäivisiin kuin treenipäivisiin, niin tällä hetkellä siinä on semmoinen 400 kaloria. Ero varmaan, eli treenipäivisin ne kalorit on siinä 2400-2500, mikä on tosi vähän, mutta tällä hetkellä kun koitetaan saada vähän niin kuin uudelleen lukemalle sitä omaa painoa, niin se vaatii sen isomman, vähän rajuumman kalorivajan ja vähän niin kuin semmoista veättämistä jopa siinä, eli sen takia syö vähemmän, mutta lepopäivisin ne on pääosin proteiinista ja rasvasta ja aika vähän hiilaria. Lepopäivisin ei tule kuin reilu 2000 kaloria, mutta ylläpitokalorit on lepopäivisin siinä 3000. Vähän alle varmaan. Treenipäivisi sitten nyt on se 2400-500, niin semmonen reilu 3 tonnia on sitten 3300-3400 ollut semmonen, millä mun paino yleensä pysyy samassa. Niin jos halutaan selkeästi kireämmäksi kuntoon, niin se vaatii yleensä vähän enemmän joko aikaa tai vähän isompaa kalorivajetta. Mut mä koitan sitä vajetta tehdä vähän niinku kompona ruokavaliolla ja sitten askelmääriä seuraamalla. Minkälaista ruokavalioa noudatat? Eli no, karkeasti mun ruokavaliorunko on se, että noin 2,5 grammaa per suunnilleen rasvaton painokilo, mikä mulla olisi noin 80 kiloa semmoinen oikeasti rasvaton kunto, niin mä lasken sillä, eli noin 200 grammaa proteiinia päivässä. Siihen tulee sitten, mitä tulee hiilarin lähteistä epäsuoria, vähän tämmöistä pähkinävoista epäsuoraa, noin 220 grammaa tällä hetkellä protskua rasvaa, koitan saada noin gramma painokiloa, nyt kiristellessä vähän alle ja kaikki muu mahdollinen hiilarista. Eli silloin jos koitetaan painoa saa ylös, mä syön hiilaria niin paljon kuin mahdollista siihen kalorimäärään, millä se mun paino nousee tasaisen hitaasti. Ja se isoin seuraaminen olisi siinä justiin siinä ruokavalion noudattamissa, että ei liikaa ylisyö eikä myöskään alisyö. Eli kai se perustuu siihen, että pitää pystyä pysyä siinä ohjeessa. Mun mielestä silloin ruokavalio, mitä noudatetaan, on hyvä, kun sä pystyt pysyä siinä. Se pysyvyys on, se olisi se iso juttu. Mikä on isoin kalorimäärä, mitä oot syönyt joskus niin kuin pidemmän aikaa pulkilla? Varmaan yli 5000 kaloria on syönyt päivittäin.
ihan siististä ruoasta silloin oikeasti. Mä painan joskus nuorempana 116 kiloa. Koitin semmoista niin kuin oikeasti pulkata, että nostin paljon ihan liikaa painoa, ei mitään järkeä siinä, mutta silloin se vaati sen, että se nousi reilusti, mutta eihän se tarvii niin iso se syömisen määrä olla, että saa niin kuin kehitystä aikaiseksi. Mielestäni missään vaiheessa vuotta järkevässä reenissä ei pitäisi olla se, että ollaan oikeasti lihaavia. Kun kyse on urheilusta, halutaan näyttää urheilijalta, niin se tavoite olisi se, että se vuoden ympäri se kunto olisi semmoinen urheilullinen. Sehän ei tarkoita mitään reviidinkireitä, mutta se tarkoittaa semmoista tervettä rasvan määrää ihmisellä. Paljon paino tällä hetkellä ja päivän kalorit. Aamupaino kävi nyt lauantaa-aamuna alin, mitä on ollut tässä keväästä, 84,1. Nyt kun tankkasin viikonloppuna vähän rajuummin, kun se tyhjenee, niin aamupaino oli semmoisen 3 kiloa enemmän, jotain 86 lopulla, melkein 87, se vajaa 3 kiloa nousi siitä. Mutta semmoinen tosi tyhjä aamupaino on tällä hetkellä, semmoinen pikkusen yli 84. Viime kesänä se kävi alimmillaan 82,4, tosi kireässä kunnossa. Ja nyt ajattelin, että otan sen 80 tai 7 alkuiseen. Mikä tietysti on aika alhainen, mutta mun mielestä silloin kun halutaan olla kireitä kesälle, oikeasti kireitä, niin se paino putoaa meillä kaikille. Voitan vielä ottaa semmoisen 4 kiloa kesälle pois, niin sit se olisi kireempi mitä se on ollut ikinä. Nyt se alkaa itse asiassa olla jo tosi hyvä, siistinäköinen kunto, kun katsoo silleen tyhjempänä sitä. Huomioiden siinä, että mulla on taas nyt tuon loukkaantumisen jälkeen yksi ehjä treenivuosi alla. Katsotaan mitä jää kesällä jäljellä. Otatko kiristelyä kesäksi diettiä? Miten näkyy ruuassa ja treeneissä? Otan, niin kuin tällä videolla on ollut aiheena, kiristelen kesää kohti. Tykkään tehdä ihan sen takia, vaikka jos varsinaista tarvetta tykkään kesällä pitää siistimän kunnon. On kivempi olla lämpöisillä keleillä sortseissa ilman paitaa, ottaa arskaa. Mä tykkään siitä, että näytetään, se kunto näyttää hyvältä kesällä. Mun mielestä se on luontainen semmoinen jatkuma kuin elämäntapamaisesti. Tehdään, että kesällä ollaan vähän kirempiä ja talvella vähän koitetaan ottaa kehityskautta. Ja tietysti jokainen tekee eri lailla, mutta miten se näkyy syömisissä? No kalorivajetta, askelmääriä rupeaa seuraamaan tarkemmin. Sitten semmoinen, että paljonko niinku proteiinia tarvitaan päivässä. Semmoinen ylimääräinen proteiinin syönti ei varsinaisesti auta mitään. Eli proteiinissa mun mielestä tarvitsisi täyttää se tarve, mikä on tutkitusti todettu tuomaan lihasmassan kasvatukselle etua. Eli hyvin yleinen tämmöinen lukema on 2,2 grammaa rasvaton painokiloa, mitä näkee, kun puhutaan niin kuin kehonrakennusreenistä, lihasta kasvattavasta treenistä. Henkilökohtaisesti mitä on huomannut sen, että kun proteiinia ei ylisyö, kysytty, että ruokaa menee monta euroa päivässä vähemmän rahaa, kakkosjuttu ruoansulatus toimii paremmin, te ette ole niin happamia, teitä ei närästä ja röyhtyitä ja vieretä koko aikaa. Ja sitten työ jaksatte syödä paremmin myös, koska se proteiini on aika niin kuin nälkää vievä, semmoista kylläisyyttä tuova makroravinne. Että suosikaa mieluummin sitä, että täytätte sen proteiinin tarpeen, noin 2 grammaa, 2,5 grammaa per rasvaton painokilo. Ja sitten kaikki mahdollinen hiilarista sen jälkeen, kun olette ottanut gramman rasvaa suunnilleen per rasvaton painokilo. Tietysti erotelkaa tässä se, että jos teidän paino on 120 kiloa miehellä tai vaikka 100 kiloa miehellä, mistä todella todella harvaan oikeasti rasvaton 100 kiloa vaikka, niin laskekaa sen rasvattoman painokilon mukaan. Ette laske sen teidän painon mukaan, vaan laskette sen rasvattoman massan mukaan sen tarpeen. Niin se tulee yllättävän edullisesti ja yllättävän simppelisti täyteen. Ja monesti sen saa ihan oikeaa ruokaa syömällä, mikä on selkeästi toimivampi ja järkevämpi vaihtoehto kuin se, että juo hirveä määrä jotain proteiinipulvereita ja aminohappoja reenissä. Et varsinaista tarvetta hirveälle aminohappojen ryystämisellekään reeni aikana ei edes ole. Jos työ syötte ja täytätte sen proteiinitarpeen niin kuin hyvin teidän ruokavaliolla. Et se on hyvin marginaalinen se etu ja hyvin usein nämä tämmöiset aminohappojen suorat hyödyt treenissä, mitä sanotaan, että lihasmassan kasvu lisääntyy, on tehty aloittelijoilla tai on tehty lisäravinnefirmojen toimesta. Eli olkaa skeptisiä siihen. Hyvä proteiinilisä on hyvä täyttää sitä proteiinisaantia päivälle. Ehkä kustannustehokaskin ratkaisu, siihen sitä kannattaa hyödyntää, mutta tämmöistä aminohappojen juomista vaan sen takia, että niitä joku lempiurheilija juo, niin kannattaa miettiä, että kannattaako siellä laittaa rahaa, varsinkin jos siinä on niinku budjetti ja olisi tärkeämpääkin rahaa menoa niinku viikon aikana. Mutta reeni aikana sen sijaan, mistä on hyötyä, mikä auttaa urheilussa, on joku hyvin sulava, hyvin imeytyvä hiilihydraattijuoma ja suola. Se tuo lihaspainetta, se tuo suoritustehoa. Hyödyntäkää sitä. Kreatiini on hyvä. Lisäravinteista oli joku kysynyt. Hyvin sulava heraproteiini isolaatti tai kuin hydrolysaatti, kreatiini, monohydraatti.
joku magnesium lisää, omega 3 lisää, monivitamiini, D-vitamiini, tämmöistä ihan perus. Ei sen kummempaa tarvii. Yleensäkin se, että työ luulette, että kataatte isomman tarpeen tai joku hyödyn sillä, että työ syötte kaikki mahdolliset vitamiinit, niin se on ihan typerää ja turhaa sen sijaan, kun työ voitte syödä monipuolisesti. Ja jos teitä oikeasti kiinnostaa, että tarvitteko työ D-vitamiinin, niin käykää mittaa se arvo. Syökää sen mukaan joku määrä 50 mikrogrammaa ja testatkaa, missä se on. Onko se viitteellä, onko se viitteen ylärajalla, alarajalla, eikö se edes ole siellä alueella. Seuraatte sitä, koska imeytyvyyksissä on isoja eroja meissä. Ja varsinkin D-vitamiinin kohdalla se 10 vai 15 mikrogrammaa, mitä suositellaan nykyään, niin se on niin naurettavan pien määrä pimeänä talvena Suomessakin, että se ei tule ikinä kattaa sitä, että te olette edes viitteessä D-vitamiinissa. Se, miten mä oon seurannut D-vitamiiniarvoja, sanonut asiakkaille, kellä on yleensä mitä käsken seuraa, ferritiiniarvoja naisilla, jos on väsymystä, ja D-vitamiiniarvoja miehillä ja naisilla. Vitamiineista muuta en edes oikein ole käskenyt ihmisiä katsoa, ja me jo katsotaan, että onko ne viitteessä. Jos D-vitamiini on saattu viitteisiin, niin yleensä se on vaatinut vähintään 50 mikrogrammaa vuorokaudessa lisättyä D-vitamiinia laadukasta niin kuin lisäämään. Ja se laadukas D-vitamiini lisää voi olla ihan tämmöinen marketin perus D-vitamiini. Ne on ihan yhtä hyviä kuin ne kalliin lisäravinnemerkin D-vitamiinit. Eli älkää laittako tyhmään rahaa, kun puhutaan lisäravinteista ja ravinnosta. Käyttäkää, syökää käsittelemätöntä hyvää ruokaa, perusruokaa. Toivottavasti saitte vastauksia, mitä kysytte. Siihen kerkes tulee muitakin, mutta hyvin moni kysymys oli eri muodossa samaa. Mainitseminen vielä siihen. Mulla on verkkokaupan valmispaketit on uudistumassa. Niissä on tulossa uudet paketit teen kuun vaihteessa. Kaikki vanhat lähtee myynnistä. Siellä on nyt 10 euroa kappale valmiita ruokavalioita ja treeniohjelmia. Ihan kattavia 8 viikon settejä valmiiksi. Painonpudotukseen, lihasmassakasvatukseen, erilaisia treenijakoja, perustreenijakoja, vähän haastavampia. Käykää katsoa sieltä, mä laitan tuonne alas linkin, niin jos tarvitte treeniohjelmaa, 10 euroakin paljon. Kiitos, kun katsoit videon ja moi moi.